now I'm bending. Left hand corner, not so bad. Going 100 kilometers an hour. Next left, going full. Kakkoskuskihan ei saisi koskaan tehdä virhettä luotinluvussa ja siinä kilpailussa minä kyllä kerran tein sen. Lähestyimme hyvää nopeutta, mäennyppylää ja joku oikosulku tuli ja minä annoin ohjeet, että täysillä, nyppylältä täysillä oikealle. Ja Hannu onneksi muisti täsmälleen sen paikan ja taittoi vasemmalle. Mutta kuvaa sitä Hannun mukavaa rentoa tyyliä, että siinä ilmalennon aikana hän ehti näyttää kädellään oikealle ja nauraa ja kysästä, että tonneko sä olisit halunnut ja täytyy myöntää, että ei se alastulopaikka oikein mukavalta näyttänyt. Sitten se voitto tuli ja muistan, kun me olimme jättäneet auton sitä kisan jälkeen, se on pihalle Parc Fermeihin, kävelimme siitä hotelliin päin ja en jaksa edes enää muistaa, kumpi kysäisi, että no miltäs nyt tuntuu, me ollaan nyt voitettu Jyväskylän Suurajo. Ja meitä oikein harmitti, kun se ei tuntunut yhtään miltä. Se oli hyvin tärkeä niin kuin mun uralla ensiksi, että mä pääsin sitten tekemään sopimuksen seuraavaksi vuodeksi. Ja myöskin niin siinä niin täyttyy muutama asia, jota mä olin niin ajatellut, että jos joskus tapahtui, niin olisi piru hienoa, että niin olisi niin siinä nimilistassa mukana. Ja niin sattui siinä, että kyllä se niin jää muistoon hienoimpana voittona. No Hannun nimihän oli siinä vaiheessa, kun mun isä jo jäärataa ja mä aloin, niin kun itse olen kiinnostunut rallista, niin Hannuhan oli tosi kova nimi. Hannu oli ajanut siinä vaiheessa jo tehtaalla Volvoa ja Lanssia, että Hannu oli ihan, tai sanotaan siinä vaiheessa oli Timo ja Toivosen Pauli ja autonsa Rauno ja Hannu oli niistä nuorin ja se oli siihen aikaan jo tosi kova nimi. Niin Lontoon-Meksiko-kilpailu, niin silloin oli just Yra Turner oli tallipäällikkönä ja se oli kyllä hieno voitto. Me ajettiin joku 25-6 valtiota lävitse ja se kesti 5 viikkoa ajaa. Ja siinä nyt sitten oli kaiken näköistä sattu matkan varrella, kyllä. Että. Kun Andeella ajettiin semmoisia pikatäypäliä, jotka oli melkein 1000 kilometriä pitkiä ja 4000, 3000 metrissä, 2000 metrissä, että siellä oli vielä hyvin ohutta ilmaa ja pisin pikatäivällä, niin muistaakseni vieläkin muistan ajan, että oliko 11 tuntia 21 minuuttia ajettiin yhteenmenoon ja siellä oltiin niin väsyneitä välillä, että semmoiseen kaupunkiin kuin Potosiin tultiin viimeinen pikatäivällä, niin tuntui, että ei selviä millään. Että tahto nukahtaa ihan rattiin suoraan ja kunnari hakkasi semmoisella, mä muistan aina semmoinen karttakäärylä aina, koitti pitää hereillä se. Kun siihen tultiin maaliin, niin sitten oli semmoinen 100 kilometriä sitten La Passiin alas ajaa. Ja kunnari sanoi, hän ajaa sitten siitä eteenpäin, mutta hänkin oli sitten niin väsynyt, että meillä oli semmoinen pullakello mukana, niin hän pani 15 minuuttia, että hän lepää. Ja koska se matkaosuus oli sen verran helppo
ja tota, hän lepäsi siinä ja pani vielä toisen kerran 15 minuuttia. Ja sitten me olinkin jo taas niin hyvässä kunnossa, että ajoin alas saakka. Ja sinne kun tultiin, meillä oli yritetty antaa happivehkeet mukaan ja kaikki, koska me käytiin niin ylhäällä, mutta aina ajateltiin, että seuraava auto ottaa Fordille, että ei me oteta. Ja siellä oli sitten kaikki nämä vastassa, oli punaisen risti ihmiset ja oli BBCin televisiot ja kaikki. Ja toi tuli toi Sasada ensimmäisenä Porschella sinne. Ja tota, muistan, että BBC oli alkanut haastattelemaan, miten menee, oletko väsynyt. Ja sanoi, en ole yhtään väsynyt. Sitten hän pyörtyi siihen paikkaan, tänne joutui kantaa pois. Kyllä se kova kilpailu oli. No Lontoon-Meksikorallihan oli erittäin pitkä. Sehän lähti täältä Englannista. Käytiin Jugoslaviassa. Ensimmäinen pikis oli muistaakseni siellä ja sitten tultiin Italian kautta ja ajettiin Ranskassa joku pikis ja sitten ajettiin Espanjan läpi ja Portugalia. Portugalista autot laivattiin sitten Rio de Janeiro ja miehistö lenti sinne. Mutta jo, ja sitten sieltä kierrettiin koko Etelä-Amerikka ja ralli päättyi Meksikoon. Yli 30 000 kilometriä jokainen kuski harjoitella oli turhaa, niin me tehtiin tallin sisällä semmoinen homma, että Henry Lindon meni johonkin harjoittelemaan, teki nuotit ja sitten tuota, me tehtiin Hannun kanssa taas päinvastoin, että tehtiin tämmöistä tiimityötä ja me lennettiin Peruun ja tuota, sieltä saatiin reittikartat ja paperit Henryltä ja sieltä sitten lennämme edelleen Chileen Santiagoon, mistä saimme tämmöisen eteläamerikkalaisen Ford Falconin, joka on siellä tehty ja sillä sitten ostettiin siihen karmeen määrä renkaita ja varapensatankkia ja tuota, meitä auttoi chilläinen hyvän tuntunen kaveri, kunnes sitten huomattiin, kun renkaita paukkui, niin niissä oli kaikissa hylkymerkintä niissä renkaissa, mitkä se Fordin PR-päällikkö sieltä myi meille. Ja tuota, joka tapauksessa sitten, niin kun lähdimme sieltä, niin se PR-päällikkö vielä sanoi meille esimerkiksi, että yleensä voi varmasti syödä lihaa missä vaan, mutta kalaakin voi syödä, mutta pitää katsoa, kuinka kaukana on merestä. Ja sitten kun oltiin ajettu joku pari viikkoa tai viikko, niin se liha tuntui niin samanlaiselta, vaikka siellähän on erittäin hyvä liha Argentiina. Me noustiin Chilestä heti Argentiinan puolelle. Ja tuota, sitten yhdessä paikkaa niin Hannu sanoi illalla, että eikö syödä kalaa tänään. Ja tilattiin kalaa ja kun kala tuli, niin Hannu maistoi ihan vähän ja sanoi, että nyt ollaan tosi kaukana merestä. Siellä on koko Etelä-Amerikka täysin tämmöisiä tiesulkuja, missä tarkistetaan paperit vaan. Ne on yleensä kettinkin yli tien, että huomaat, mutta me menimme tämmöisen tietarkastuspaikan ohitti vahingossa, koska kettinkin oli alhaalla. Eikä huomattu ollenkaan, mutta Hannu ajoi ja mä istuin vieressä ja mä näin liikettä siitä vieressä, kun me mentiin, niin mä näin, että yksi ukko lähti juoksemaan ja mä katsoin taakse ja siellä oli mies konepistoolin kanssa keskellä tietä tuota, ja osoitti meihin päin ja mä sanoin Hannulle, nyt on todennäköisesti paras pysähtyä ja me peruutettiin sinne ja tuota, sitten se otti puhelimella yhteyttä jonnekin monen useamman kerran ja sitten pääsi itse mukaan ja istui takapenkillä ja käski ajaa sinne takaisin Juju-nimiseen kaupunkiin. Ja siellä meidät vietiin poliisilaitokselle, tai oliko se nyt armeija, poliisi, se on ehkä siellä sama asia, niin kuulusteluun. Ja kuulustelu kesti ehkä joku pari tuntia ja meitä syytettiin ulkolaisina vakoihin. Me oltiin hyvin lähellä Bolivian rajaa, justiin menossa Bolivian puolella. Ja mä muistan, kun Hannu vielä sanoi siellä kuulustelussa, kun ne sanoi, että olette vakoilleet, että minkä mä vakoilen, niin sanoi, varmaan Bolivian, niin me oltiin käyty jo Boliviassa ja me tiedettiin ne olot siellä, niin tuntui vähän hassulta, että Bolivia rupesi niin kuin vakoilemaan Argentiinaa tai valloittaa sitä. Ja otettiin vähän niin kuin huumorin kannalta ja pari-kolme kertaa niin oli naistulkki, joka oli meidän kuulustelussa auttamassa, niin 2-3 kertaa se otti Hannua tukasta kiinni ja repäsi oikein kovaa, kun se oli vaalea kiharatukka, niin luulet, että se on perukki päässä. Sitten loppujen lopulta ne buukkasi meille hotellin ja sitten me mentiin hotelliin, niin sitten tuli komisaari sinne paikalle ja pyysi anteeksi, että,
että ehkä ne tarkisti meidän henkilötiedot jostain muualta ja pitemmältä. Kyllä, ne semmoisia seikkailuja on, että en mä sano, että ne millään lailla pystyy korvaamaan rallia, varsinaista rallia, mutta kyllä niitä, kun ei tarpeeksi usein ole, niin niistä saa, ne saa tehtyä semmoiseksi, että ne on jotain erikoista. Kyllä mä muistan sen ihan hyvin vielä sen pisimmän pikatäypäleen, että ainoa mitä sai niin kuin syötävää ja juotavaa oli Coca-Cola ja 2 keitettyä kananmunaa mä sain yhdestä vuolosta. '71 omaa tyhmyyttäni, niin ajoin johdikilpailu ja se olisi ollut 4. voitto peräkkäin. Silloin se tiedon kulku oli sen verran huono, että oikein tiennyt miten muut ajaa. Ja mä ajattelin, että mä vedän tämän aamun vielä oikein reilusti. Siellä Viitapohjassa niin yritin ajaa yhden heiton ylitteen, joka oli hyvin pahasti kallellaan, niin täysillä vielä. Mä ajattelin, että kun mä sen kierrän kunnolla, niin kyllä se menee. Ja auto lensi ilmaa ja tippui yhdelle pyörälle ja mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta se ampui saman tien vasemmalle. Ja sitten ei paljon muuta muistakaan, että se meni aika romuksi auto. Siihen aikaan meillä ei ollut edes turvakaaria edes eikä missään, että se oli vain tuossa selän takana yksi. Se meni hyvinkin matalaksi keulaltaan ja kunnarilla rikkoontui penkki. Ei ollut vielä tämmöisiä kunnon tukevia penkkejä, että ne sai niin kuin makuasentoa, niin se hajosi, että mahtui sinne alas niin kuin makaamaan. Mutta mä jäin sitten ratin ja katon väliin, että selän puolelta niin katkesi kylkiluit 7 vai monta. Muistan oikein hyvin, kun silmät niin alkoi tajua, missä on, niin siihen sattui paikalle, niin pari lääkäriä oli katsomassa ja sairaanhoitaja, ja ne auttoi mua paljon niin, ettei niin sokkiin mennyt. Ne niin heti sanoi, että jos mä sanoin, että mä pystyn hengittämään kunnolla, niin sanoi, että ei kyllä he hengittää sun puolesta, että odota hetki vaan, että on ambulanssi paikalle. Ne on joskus tullut, ne lääkärit mua tervehtii ihan parikymmenen tai 15 vuoden päästäkin. Ja aika paljon ihmisiä vieläkin tulee. Joskus aina silloin tällöin tulee sanoa, että mä olin siellä, kun sä ajoit sen kolarin. Se oli niin valtaisa, että ne näki ihmiset tuot mutkan takaakin, kun se oli käynyt niin korkealla, että puitten ylittä sen auton. Että se oli kova lippaja. Mehän ajettiin Hannun kanssa heti silloin, kun Suomen Volvo-tiimi oli, niin mä olin ajanut vuoden ja Hannu tuli sitten sinne tiimiin, niin niin mä ajattelin Hannun kanssa melkein 2 vuotta yhdessä Volvoa ja Fiatia ja Hannuhan opetti mulle paljon asioita. Mä muistan Markun 69 saakka. Hän ajoi Opelilla silloin, mikähän ryhmä se oli, ykkösryhmä varmaan, kun me ajettiin eskortilla. Ja mahdottoman kovaa jo 6.7. oli yleiskilpailussa, kun kaatoi oikein vauhdikkaasti tuolla jossain Jyväskylän liepeillä. Oikeastaan Markusta mä kuulin aikaisemmin, hänen isänsä tunsin jo. Silloin hän ajoi Timo Mäki, niin hän jäärätää paljon, että mä olin niin kuin tutustunut häneen. Ja silloin jo Primulan pojat sanoi, että sieltä kun tulee nuorempi alle, niin se oli silloin 4-13-vuotias ja hakkasi jo isänsä jääradalla. Että kun hän saa kortin, niin sitten tulee kuskiin.